Iso Jurpo valvoo. Minä olen aina ollut oikeassa siitä, että Super Mario on aivan väkivaltainen. Mutta nyt on jotain pahaa tapahtunut. Nimittäin Mario ja sen veli Luigi pahoinpitelivät viattoman taksikuljettajan New Yorkissa. Tämä on sitä peliväkivaltaa ja tällainen suorat yhteydet Super Mario Bros. Videopeliin. Joten minä yksimielisesti ehdotan, Super Mario-pelit joutaa kaikki bänniin, samoin Zeldat, Mega Manit, Wii Sports, Wii Fit, bänniin. Niin sen jälkeen ei ole yhtään mitään väkivaltaa kaduilla. Joten nyt kaikki nuo pelit bänniin, koska minä tiedän, että ne aiheuttaa väkivaltaa. Minä olen oikea asiantuntija. Koska minä olen peliväkivallan asiantuntija ensimmäinen Suomessa. Sanotaan näin, että minä olen pioneeri. Samanlaista et löydä mistään muualta maailmasta. Joten muistakaa. Super Mario, Zelda, Sonicit, Mega Manit, kaikki sellaiset saastat pitäisi pistää bänniin. Minä olen Jorpa Jarppinen. Muistakaa toi nimi, et mun ei tarvista aina taistaa.